Mikkelin naisvuoritalohan on yksi hurjimmista paikoista koko maassa. No niin. Naisvuoritalo on vanha legendaarinen hieno paikka ja täällä oli taas hyvä fiilis. Naisvuoritalo ei pettänyt. Mikkelin naisvuoritalossa on helvetin hieno akustiikka ja hyvä yleisö. Niillä pääsee pitkälle. Oli hyvä esiintyä täällä naisvuoritalolla. Tää on hyvä mesta täällä Mikkelissä ja tässä on hyvät perinteet tämmöisessä vanhassa teatteritalossa, että täällä kelpaa vetää setti. Naisvuoritalo on nostalgiaa ja lämpöä täynnä. Naisvuoritalo on näköjään tämmöinen vanha tanssipaikka. Tässä oli jotenkin tämmöinen niinku nostalginen fiilis, vaikka tämä aika kerta missä mä oon, niin tää on niinku tuttu jotenkin tää paikka ja tää on hienoa. Tuonne salin puolella tanssittiin ja sitten eteisen puolta sai vähän virvokkeita ja ihmiset viihtyi. Yeah. Naisvuorten talo Mikkeli, lauantai-ilta, toukokuun viimeisiä päiviä, 29 astetta varjossa. Hyvin porukkaa, kaikki tuli kuuntelemaan musaa. Mä sanoisin, että tämä oli meidän paras keikka tähän mennessä tämän vuoden puolella. Kaikki tykättiin ja nautittiin, ei voi valittaa.